tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Seija ja me tervetuloa joulukalenteri 2015 pariin. Viime kerralla Sonic Colossissa me klaarattiin tämä kolmas tehtävä ja sieltä me saatiin sitten vapautettua nämä vispit. Tämmöt laservispit, jotka antaa meille kyvyn sujahtaa kenttien läpi laserien voimalla. Ja tässä jaksossa me käydään tehtävät 4 ja 5 lävitse ja sitten päätetään luukku siihen, eli nyt on taas vähän pidempää pätkää teille luvassa. Aha. Hetkinen. Joo. Saatiin punainen kolike, hyvä. Ja tuo vihollinen tossa oli, toi on niinku semmonen, että se puottaa kolikoita, mutta se voi puottaa myös piikkejä muistaakseni. Jos se oikein vittumaiseksi yltyy. Hetki. Ui saatana, siellä maha missä painitaan. No niin, nyt päästään tänne. Tässä pelissä on muuten ihan vitumahtava soundtrack. Mikäli en oo asiasta maininnut. Mun suosikki peli soundtrack. Okei! Sitten on niin pitkä aika, kun mä oon pelannut tätä, että en minä muistanut, että tää on näin lyhyt kenttä. Siis tässä on vaan se, että kun tässä on... Täällä on noita voimia, mitä me ei olla vielä avattu, niin sen takia tää oli niin lyhyt tää kenttä, että me ei olisi pitänyt enemmän saada pisteitä niitä keräämällä niitä... Hei, lisääri, perkele. Me ei olisi pitänyt varmaan niinku... Pitäis niillä käydä hakemassa täältä enemmän pisteitä. Herra Jumala! Tää oli... Lyhin vittu. What? Gotta connect the framostatic capacitor to the maximizing modulationizer. I wish I knew what you were saying, little guy. Or gal. Or whatever you are. Oh man! That was crazy! Oh... I was reconfiguring my handheld into a translator so I can understand this guy. Did you go somewhere? Didn't you see? I absorbed those aliens and got powered up with, like, some kind of wild energy. And after a few seconds, they'd pop out of me. I find that hard to believe. Huh? Okay, seriously? We need to find Eggman and figure out how catching these aliens fits into whatever heinous plan he's hatching. And wreck that plan, right? Yeah, that's pretty much how we spend our time. All right. Tuo katskene taas avasi meille ihanasti tätä pelin tarinaa, tai mitä tää nyt sit onkaan, elikkä... Tosiaan Sonickin ihmettelee, että jee poi, mä imeskelen alienei, sit mulle tulee supervoimia. Lapset, jos te kohtaatte alieneita, älkää imekö niitä. Ei niistä tuu supervoimia. Tää on muuten itseasiassa hyvä nähdä näissä, että niin kun mennään näihin akteihin, näette tuolla yläreunassa. Niin jos me ollaan vapautettu joku alienilaji tai rotu, mitä me voidaan hyödyntää tässä kentässä tai jota ilmestyy tässä kentässä niin meidän käyttöön, niin se näkyy tossa niin kun aktin vieressä. Jos ei niin kun näy jotain alienia, niin se johtuu siitä, että meillä on vapautettu sitä. Vaikka selkeästi esimerkiksi kentässä tarvitaan sitä. Aloitetaan Act 5. Tässä on näkymätön seinä. Mä painan ihan vittu täysiä, niin kuin, että mene vasemmalle. En mene. En mitään käsi. Jää minun tähän. Hei, katos. Sitten heilautetaan. Mihin sä Sonicki vähit? Otetaan uusiksi. Ehkä mun pitäis vaihtaa kontrolliskeemaa. Mihin vittuun sä menet, Soni? Oikeesti, miten tätä oikeesti ohjat? Hetki pieni. No niin, kokeillaan nytte. Hetki nyt, ihan oikeesti, mä haluun tietää... Okei, joo. Ja sitten... Okei, joo, mun pitää heiluttaa tätä, että tämä vitun Sonicki niinku pitää ton tähtäimen selvä. Hyvä tietää näin vastasen varalle. Ja sitten vasemmasta tikusta hoitaa tuo. Mikä tää nyt on? Sinne vaan. Joo.
Pitää heiluttaa viimoteen ja vasemmalla tikulla ohjata. Tai siis tuolla tikulla ohjata, että mihin mä meen. Ei niin paljon helpompi silloin, kun mulla oli kenkiöpohjai. Okei, B-stä puustaa näin. Hienoa. No joo, eiköhän me nyt sitten vaijoot kyketä tätä pelailua. Jos mulla oli joku aihe, niin mä unohdin sen jo. Hienoa, CM. Opettele, kui mitä munaa nyt, se lentää 50 kilometriä helvettiin. Ootas. Okei, mä en voi enää saada sitä, eli tuon chanssi. Kusi! Mitä munaa? Okei. Joo. Okei. Mihin mä haluan mennä? Mä haluan mennä... Tuolla on kolikko. No. Okei, sitten... Heitetään tonne. Se tuli lisää, katos. Jahan vitusti kolorbonusta. Ui, se... Älä please putoo, Sonic. Sonic. Don't do this to me, maka. Okei. Pitää nyt saada... Okei, tuolla olisi ollut vaan tota... No okei, tuollakin oli punainen kulkka, ei haittaa. Saatiin kenttä kuitenkin lävit. Huhu! On tätä, kun mä pelaan tätä ekaa kertaa vuosiin, niin tää on mulle vielä vähän opettelua, mutta... Sen hauskempaa tää varmaan on, kun mä pelaan tätä semis niinku suunnilleen blindina tätä perkeleen peli. Ei siis, tää on loistava peli. Miks mä sanon perkeleen peli, kun tää on loistava peli? Siis perkeleen hyvä peli. Mutta tuota, siinä oli meidän tämänkertainen luukku, tai tämänpäiväinen. Elikkä tuota, tänään oli kolmas päivä, ja huomenna on neljäs päivä. Neljäntenä päivänä me siirrymme nyt sitten Act 6, ja mahdollisesti sen jälkeen tulee vaan bossiin. Kyllä, tässä pelissä on bossia, niin me mennään bossikin sitten hakkaamaan todennäköisesti ensi jaksossa. Joten minä olin Jamie, ja me palaamme taas huomenna asiaan. Se on morjens!